Määrän urheilusta minäkin, että ei ole ollenkaan yhdentekevää, kuka siellä kaukalossa mailaansa oikein viuhtoo. Niinpä myös pöytäpeleissä leijonien on oltava leijonia ja tapparalaisten tapparalaisia. Ja tällä idealla tamperelainen Kalle Mikkolainen on torjunut nuorisotyöttömyyttä jo 3 jääkiekkokautta läksyjen luvun ohessa. Kauppapistosta valmistuva nuori yrittäjä on tässä ajassa loihtinut maaleilla ja pensseleillä aidon kaltaiset peliasut nimineen kaikkineen peräti 3000 jääkiekkoukolle. Ja samalla miehet ovat tietysti yhtä suosittuja 6-senttisinä pikkuukkoina kuin täysikokoisina tähtinäkin. No, Timo Jutila oli täällä Tampereella ehdoton ykkönen, mutta nyt kun Teemu Selänne kipusi taivaisiin näillä pistesaavutuksellaan, niin Teemu Selänne on kipuamassa ohitte pikkuhiljaa. Ja joukko meistä valvoo vielä tänä iltana täällä uutistoimituksessa valmistellen myöhäisuutisia illan pitkän elokuvan jälkeen.